Mun nimi on Timo Juurinen ja esittelin tänään teille Oculus Pentacam AXL Wave tomografilaitteen. Siinä on 4 eri mittaustapaa, mitä kaikkia voidaan hyödyntää sitten refraktiivikirurgiassa ja samoin kaihikirurgiassa. Potilaana meillä on tänään Erna ja kuvaajana siinä kameran takana Teo. Eli nyt aloitetaan. Ensin valitaan täältä Pentacamin käyttäjille tuttu examination, mutta täällä on nykyään tämmöinen uusi koodi kuin New Full Sequence, jossa aloitetaan mittaus aberometrillä. Eli otetaan ensin aberometriarvo, eli me saadaan kokonaistilanne sitten tuon silmän taittovirheestä. Ja niin kuin näkyy, niin tässä me tarkennetaan ensin kuva teräväksi, jonka jälkeen tämä alkaa automaattisesti mittaamaan sitten tulosta. Eli se ottaa 3 mittausta ja sen jälkeen, kun mittaukset on tehty, niin se antaa tuloksen. Ja nyt niin kuin tässä näkyy, niin alignment error, eli otetaan uusi skannaus. Se ei ollut ihan kohdallaan. Siellä meidän potilas pikkasen siirtyy yli takana, niin yritetään saada tämä uudestaan. Ja nyt lähtee uusi. Eli nyt sama homma. Otetaan 3 mittausta ja pikkasen otetaan lähemmäs. Noin. Niin nyt me saatiin siitä OK. Seuraavana meillä on retroilluminaatio, eli otetaan tuosta uusi skannaus. Ja me saadaan hyvä retrokuva täältä silmästä. Me voidaan pikkasen muuttaa tätä kohdetta. Mutta nyt meillä on niin retrokuva sieltä ja tuosta klikataan Start Scan. Me saadaan silloin kuva. Täällä voidaan myöskin tehdä sillä lailla, että nyt jos mä pyydän, että Erno, katsotko pikkasen ylöspäin, niin me saadaan vähän eri kulmista sitten sitä heijastetta. Kato vielä vähän ylöspäin. Ja nyt nähdään, että jos me haluttaisiin jostain tietyistä kohtia tuolta ottaa retrokuva, me voidaan se ottaa ja klikata Start Scan. Seuraavaksi me otetaan tämä aksiaalinen pituus. Eli nyt siellä on faakkinen silmä tuolla Ernalla, eli me joudutaan aina valitsemaan, kysytään potilaalta aina, että minkälainen silmä on. Ja nyt laitetaan kuva teräväksi ja sen jälkeen pikkasen lähemmäksi, niin me ollaan oikeassa kohdassa. Otetaan 6 skannausta, jonka jälkeen me saadaan sitten 6 eri mittausta tuon silmän aksiaalisesta pituudesta. Ja ne tulee sitten tähän näkyviin kaikki. Ja viimeisempänä otetaan sitten tämä monelle tuttu peruspentakan mittaus, eli tomografia. Ja nyt räpäytä kerran. Ja sitten sen jälkeen viedään se tuohon pikkasen lähemmäksi, niin sitten se automaattisesti mittaa. Nyt pidä vielä hetki silmää auki. Ja nyt voi räpytellä ja voit ottaa pään pois. Ja nyt me ollaan saatu nämä kaikki 4 mittaustulosta tehtyä. Tässä vielä varmistetaan, että tämä viimeinen mittaus on OK. Hetken se laskee sitä. Ja nyt sama prosessi me tehtäisiin sitten tälle vasemmassa silmälle, mutta se on niin kuin periaatteessa samalla lailla tehdään kuin tästä. Nyt me voidaan täältä mennä hakemaan erilaisia, me voidaan katsoa täältä se aberometriarvo. Se laskee meille tähän sitten nämä eri niin kuin, tavallaan aberometritasoissa eri optisella alueella olevat silmän optiset vääristymät. Ja me voidaan myöskin ottaa sitten vastaavasti tällainen visual performance, eli me nähdään, että minkälainen tämän henkilön silmän niin kuin, näkökyky tällä silmällä on, ja se antaa sitten tämmöisen visuaalisen kuvan, että miten hyvin se näkö tällä hetkellä toimii. Sitten meillä on tämmöinen kohta, kun me otetaan full sequence overview, eli me nähdään tähän yhdelle näytölle, me saadaan kaikki nämä meidän äskeiset tutkimustulokset tuleviin, ja se nyt, mikä esimerkiksi kiinnostaa sitten esimerkiksi kaihikirurgiassa, niin me voidaan valita IOL calculation, eli me lasketaan sitten ton IOL:n niin kun eri niin kun vaihtoehtoja. Meillä on täällä erilaisia kaavoja, mitä me voidaan käyttää. Esimerkiksi aika yleisesti nykyään käytetään multifocal IOLissa jo tätä Olsen Ray Tracingia. Samoin tuo Barrett 2 on
hyvin niin kuin paljon käytössä oleva. Täällä me voidaan vaihtaa tätä linssi tavallaan tyyppiä, me voidaan katsoa, että minkälainen on sfäärinen, 1 tai 2, me voidaan valita tänne erilaisia muita, vaikka Holiday SRKT tai muita vaihtoehtoja, lisätä tänne näitä vaihtoehtoja. Sitten me voidaan katsoa, että minkälainen on toorinen silmä. Se antaa meille myös niin kuin toorisen silmään suoraan tämän aksiaalisen tooriset, mihin suuntaan se akseli pitäisi laittaa. Ja täällä on tämmöinen ominaisuus, että me saadaan myöskin tänne, että kun on refraktoitu silmä, tehty refraktiivikirurgia, niin mikä se olisi silloin, me valitaan täältä vaikka, että me ollaan tehty lasikki. Ja sitten se laskee meille sen perusteella niin kuin, uuden IOL-linssin arvon. Eli tämä on huomattavasti tarkempi kuin se, että me ei tiedettäisi sitä. Ja täällä on oikeastaan sitten sen lisäksi löytyy vielä niin kuin, tämä aksiaalinen pituuden mittaus, me nähdään se datana, mutta me ei sitä oikeastaan nyt tähän tarvita. Mutta tässä näkyy, ja samoin me voidaan tehdä sitten tähän niin kuin pupillin mittauksia ja näin poispäin. Eli me saadaan niin kuin hyvin paljon tietoa koko silmän etuosasta, silmän pituudesta ja tällä niin yhdellä laitteella. Eli tämmöinen. Ja meillä on nyt semmoinen tilanne, että meillä on tämä laite nyt mahdollisuus koekäyttää tonne syksyyn asti. Ja ei muuta kuin ottakaa yhteyttä, jos laitteen koekäyttö kiinnostaa.